menee. No niin. Oho. No niin. Hop, hop, hop. Onpa rauhallinen päivä. Täällä voisi vaikka nussia. Hei, nussitaanko? Joo, ei tuu mitään. Joo, onko ketään? Niin. Joo, homoja tulee sitten. Noniin. Hei, toi koira. Ai vittu. Ja poi. No niin, haastakaa kaikki vittu. Mitä vittua? Täällä lukee, että haastakaa vittu. Joo. Hei, minä olen vankilan johtaja. Onks teillä nimeä? Pippeli. Haistakaa vittu. Juu, homoja. Voistakaa kaikki vittu. Mitä täällä tapahtuu? Nussi. Joo, vittu, joo. Selvä. Joo, näin vaan. Niin, mitä? Katsotaan ikkunasta. Ui, kato huure. No niin. Joo, mulle tuli. Erektio. Noniin. Täällä Paita on. on. Juu. Joo, persereikä on valmiina. Juu. Mitä Hei, vittua? kasvastaako sulla silmät? Joo, kato. Huuraa näin. Ui! Oho! Nyt tuli mälli naamaa. Noniin, nyt ei mennä. Niin. Miksi kaikki seuraa mua? Noniin. Joo, persee. Juu. Nussitaan. Oho. Noniin. Minä. Ai tuli menkut! Minä voin auttaa siinä. Mäkin voin. Menkää kaikki pois, minä voin häntä nussia. No mennään kaikki vittu. Riisuudutaan ne hienosti. Naisen kanssa anna tälle se dildo. Tämä voi tunkea minne. Älä. Joo, mä voin vaikka kosketella sua. No niin, nyt sillä tuli aktio. Mitä vittua? Joo. Tässä lukee, että minä olen huora. Juu, mennään pois. Kuka sinäkin olet? Oletko minun muna? Mulla on pieni muna. Auta. Ok. Hieno muna. Näy. Joo, katsellaan tästä. No niin. Hei. Oi luoja, sä oot niin läski! Oho, no niin, hiirata ittämään mällipaperiin. Minä en tiedä paikka, mistä mä voin nussia. Kotona. Ok, no niin. Otetaan veljemme mukaan. Juu. No niin, nyt mennään. No niin, Eikä meinata. no niin, nyt mennään. Tule, seuraa mua. En. Hän haluaa pikkumunas. Ok. Niin, no niin. Jup. Istuta tässä vaan. Vois vettä vaikka. Älä mene nussimaan, hän on huora. Mene vaan. Pane mua. Juodaan maitokännit. Nyt on mällit naamassa. Haluan pikkumunas. Ääni muuttuu koko ajan. Joo, kyllä mä tiedän sen. Joo, mutta en mä välitä. Pannaan. Hieno tokka. Riittää taas. Miten niin? Sulla on pieni pillu. Sulla on tää sanomalehtiä. Joo, mennään nyt. Nyt meidän pakko. Ei, pieni muna. Siis. Yep. Kato, siinä on persereikä. Ani, hyvä, että tulit. Kato, no niin, kaavataan. Oi persereikä. Mennään sinne. Juu, teilläkin on pienet. Muistetaan. No. Oho. Joo, minä nyt. Saat pilluu. En mä jaksa. Sä painat liikaa. Sä oot vitu läski. Mitä? Mitä? Palo. Tikkaat. Oho. Sinä. No niin. Läski. Mun
Opetus. Oho. Mitä? Mitä? Persreikä. Joe on kadonnut. Mennään persreikään. Joo, kyllä mä sen tiedän. Mennään vaan. Kato, mennään. Ei vittu. Mä haluan sun dildon sieltä. Miksi? Ei mulla ole sitä. Joo. Joo, pieni muna. Kato, hänellä on pieni. Mennään ottaa sen. Joo, Hei. Tikkat hävis. Hän otti ne. Joo, ehkä siksi, koska on pieni. Juu. Hei, saaks minä, saaks haistella heppasta? Et Ei. vitus, Se oli jo homo. Kato. Noniin. nyt riittää. Haluatteko te aseet? Joo, ottakaa siitä vaan. Tahtoo. Et. Olet homo. No mun dildo. Mitä tapahtuu? Tää lupaa siitä minulle pillu. Niin minullekin, mullekin, Mulle kans. mullekin. Ääni muuttuu koko ajan. Ui. Oo. Hei hei. Hurra. Pillu, pillu. No niin, nyt menkää minua paneskelemaan. Ok. No, niin. Sulla on pieni kuitenkin. Ota siitä. Työnnä se. No niin, työnnä se vaikka perseeseen. Au. Ei. Halusin pillua.